Brandon loves to wear superhero costumes. He'll be out in the backyard running around with lightsabers and swords. Mä en tiedä mitä, niinku, mitä mä voin sanoa tähän. Moro kaikille, Sonova täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Yleensä mä teen silleen, että ennen kuin mä kuvaan Dr. Phil-videon, niin mä valmistaudun siihen jotenkin. Koska nämä videot on henkisesti kuormittavia ja mä välttämättä aina pysty käsittelemään sitä hulluuden määrää, mikä näistä videoista tulee. Joten yleensä mä valmistaudun sillä tavalla, että mä tyyliin meditoin, potkin autojen ikkunoita rikki, ryöstän ihmisiä kadulla. Mutta tällä kertaa mä en oo tehnyt mitään, joten saa nähdä sekoiks mä tämän videon aikana. Tämän videon aiheena on tämmönen 35-vuotias mies, joka asuu vieläkin sen vanhemmilla. Ja mä en nyt vittuillut tai mitään, siis mä vaan niinku annan tämmöstä infoa, mikä meininki. Tämä mies asuu sen vanhemmilla, sen vanhemmat on niin kyllästynyt tähän mieheen. Ja jengi on varmaan silleen, että okei, onko se vaan ton takia tossa Dr. Phil-ohjelmassa. Ja mun vastaus tähän on ei. Ja te varmaan saitte se jo selville tossa mun pikkukuvasta tai videon otsikosta. Eli tällä miehellä on supermiespsykoosi. Jengi varmaan on silleen, että no mikäköhän se on. Eli tää jätkä periaatteessa pukeutuu joka ikinen päivä, supersankari asuu ja potkii sen tuoleen sen takapihalla. Ja se ei oo semmonen oikea supersankari, ja se ei edes taistele pahuutta vastaan. Se vaan taistelee sen huonekaluja vastaan jostain syystä. Mut katsotaan tää ensimmäinen osa tästä, että minkälainen tää poika on. Ja sitten tää toinen osa, että minkä diagnoosi Dr. Phil släppää tämän päähän. Ja jos tää video on hyvä, heitä peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa tietenkin taas maailman parhaimman diilin. Mä voin olla sun suojeleva supersankari 247, jos sä heität peukut pystyyn. Mun supertaito on se, että aina kun mä vaan suun, ihmisiä alkaa vituttaa, sen takia ne hyppää yli sillalta alas. Mut anyways, lähdetään tsekkaamaan, mikä meininki. My son Brandon is a moocher. He is lazy, refuses to get a job. Brandon tells me he's lost a job. My first reaction is, what a shock. Okei, eli me nähtiin ekoa sekunneilla, kun Brandon istuu sen takapihalla ja leikkii sen tosi siistillä kauko-ohjattavalla veneellä. Mun on pakko sanoa suoraan, että jos mulla olisi niinku kauko-ohjattava vene, mäkin leikkisin sillä, please lahjoittakaa mulle kauko-ohjattava vene. Tässä on tulos, kun sä sanot sun lapsille, että ne voi olla mitä vaan ne haluaa, kun ne kasvaa aikuiseksi. Oikeesti, voiks mä olla supersankari? Joo, totta kai Brandon, sä voit olla mitä vaan sä haluat. Äijä on 35 ja istuu supersankari asupää sen takapihalla ja leikkii kauko-ohjattavalla veneellä. What the actual fuck is going on? Brandon acts like a child. Brandon loves to wear superhero costumes. He'll be out in the backyard running around with lightsabers and swords. Come on, ihan kun tää tilanne ei ois ollut tarpeeksi paha, niin teidän on pakko lisää tää musiikki tohon kohtaan. He'll be out in the backyard. No hei, mut ehkä tän tilanteen voi kääntää positiiviseksi. Eiks terve lapsi leiki? Ai niin joo, se ei oo lapsi enää. Mä en oikeesti halua olla mikään kusipää, koska mä en todellakaan tiedä, että miksi asuu sen vanhemmilla. Voi olla, että se asuu sen vanhemmilla, koska se on eronnut sen tyttöystävästä ja sitä kautta ehkä pikkusen seonnut tai jotain vastaavaa, mä en tiedä. Mut kyllä mä sanoin, että alkaa vituttaa muakin pikkuhiljaa. Mut jos se oikeesti jää vaan siihen, että se vaan leikkii takapihalla ja taistelee jotain pahiksia vastaan se takapihalla, niin en mä tiedä, en mä näe tossa mitään ongelmaa. And he'll be jumping off the decking, chairs and tables, and it's like so weird. Damn, näittekö te, toi tuoli vaan puff, otti turpaa. Mä luulen, että se taistelee pahiksia vastaan, mutta se vaan ilmeisesti potkii tuoleja. Joten nyt mä varmaan ymmärrän, että miksi vanhemmat haluaa se ulos sieltä. Pelatkaa, että niitä vanhemmat on siivonut kaikkea tällaista. Toi Brandon vaan tulee heittelee jotain heittotähtiä ja vittu potkii kaikkia maljakoit silleen. Äijä, mä en tiedä mitä sä duunaat. Couple weeks ago, I heard a noise downstairs. I thought it was a prowler. As I get to about right here, I notice a body flying off this ledge, down onto the floor like a ninja. I go to confront him and choke him, and I hear, Dad, it's me, it's Brandon. Okei, eli noille oli käynyt semmonen pikkunen. Noille oli käynyt semmonen pieni aksidentti, että toi faija oli niinku herännyt keskelyötä, kun se oli kuullut jonkun äänen alakerrasta. Sit se oli mennyt alas, ja sit se oli nähnyt vaan, kun Brandon hyppää sen ninja-asussa ja lähtee juokseen. Ja se faija oli alkanut kuristaa sitä, koska se luuli, että se on joku sekopää, joka on niinku murtautunut niille. Ja sit kun se faija kuristaa pikku Brandonin, jolla on supersankari puku päällä, niin Brandon on silleen, ei iskä, se on mä. Mä en tiedä, mitä niinku, mitä mä voin sanoa tähän. Oliks Brandon niinku suojelemassa siellä? Ehkä se nukkuu joku hyllyn päällä aina, ja sit se on valmiin niinku tekee himmeitä ninja-liikkeitä, jos joku murtautuu niille tai jotain. Mun onkin pakko sanoa, että jos mä murtautun johonkin kämppään ja joku Brandonin näköinen äijä tulee valomiakan ja supersankari asunkaan mua vastaan, niin mä varmaan itse soittaisin poliisit, niinku mun on pakko sanoa. Siis vetoi toi faija oikeesti tiesi, että se oli Brandon, mutta se on vaan niin vitun kyllästynyt siihen, että se vaan kävi sen päälle. What a shock. Koska mä oon ainakin saanut noiden vanhempien niinku puheesta semmoisen käsityksen, että toi Brandon ei oo kovin tervetullut tonne. He's trashed several cars, put holes in our walls. Brandon never picks up after himself. He'll take bites of sandwiches, leave the sandwich for someone else to pick up in his room. There'll be six bowls of cereal with mold growing out of it. It's disgusting. Mikä tää äijä on? Joku Bart Simpson, okei. Se vaan spreimaalaa kaikkialle, potkii tuoleen, tuhoaa kaiken, mihin se koskee, niinku. Okei, mä haluan oikeesti tietää, mitä Dr. Phil sanoo tähän. Kaiken lisäksi toi Brandon ei kuulemma siivoo se huonetta. Sättää sinne niinku jotain pizzapaloi, leipäpaloi. Siellä on ollut 6 murokulhoa, mistä kaikista on kasvanut hometta, niinku. That's fucked up, okei. Musta tuntuu, että toi Brandonkin on aika homeessa. Mut mun on nyt taas pakko sanoa jälleen kerran tähänkin, että mä syytän noita vanhempia. Ehkä ton Brandonin niinku kehityksessä on
on tapahtunut jotain, minkä takia se sit käyttäytyy niinku supersankari. Mä en yhtään niinku epäile sitä, mutta mä syytän tuon Brandonin vanhempia, että ne ei oo niinku asettanut rajoja. Musta tuntuu, että ne ei oo oikein puhunut sille muutosta tai mitään vastaavaa niinku. Siinä vaiheessa, kun vuodet alkaa kulua, sun poika on teiniässä ja sit on tulos aikuinen. Ja sä huomaat, että sillä on vieläkin supersankari puku päällä. Ehkä sun kannattais puuttua siihen jotenkin ja sanoa, että hei, ei siinä ole mitään väärää, että sä leikit. Mut sä saat turpaa, jos sä menet ton näköisen ulos, Brandon. Sun pitää lopettaa. Brandon and Cindy get into a very heated argument. And right in the middle of their argument, Brandon will do a Michael Jackson pirouette and put his hand up in the air. Brandon has so many toys. He has everything from the little figurines, remote control cars and boats. Sitä lukuun ottamatta, että Brandonilla on ihan sairaan siisti lelukokoelma. Se on varmaan tosi haipee sit, kun se näytetään Dr. Phil-ohjelmassa, musta tuntuu. Se on varmaan ihan silleen, että muijat soitelkaa. Mulla on kauko-ohjattava vene ja helikopteri ja frisbee ja niinku, haluut sä olla mun lelu? Kuulemma aina kun Brandon ja se vanhemmat riitelee, niin Brandon alkaa tanssia jotain Michael Jackson tanssia keskeisen riidan. Niinku ihan out of nowhere, se mutsi on silleen, että sä et tee mitään, sä et ikinä auta meitä täällä, sä et tee sun kotitöitä, sä oot 35, milloin sä muutat pois, miksi et voi tutustua jokin tyttöön, ja tehdäänpä vaan tanssia jotain Michael Jackson tanssia. Oot sä tosissa sä äijä? Tavallaan mä ihailen tätä jätkää. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä tunnen niinku vetoa tota äijää kohtaan. Musta tuntuu, että mä oon tullut siihen pisteeseen, että mä oon reagoinut Dr. Phil-videoihin niin paljon, että mä oon kohta siinä ohjelmassa. Tästä lähtien aina kun mä menen nukkuun, niin mä vaan näen, kun tää jätkä potkii tuolla ja sen supersankari asussa. Ja vetäytää Michael Jackson tansseja. Auttakaa mua. These toys Brandon has are something that children should play with, not something a 35-year-old should have. I've kicked Brandon out many times and I swore I would never ever take him back again. I told another family member, if Brandon wasn't my son, I'd have nothing to do with him. Now I feel like I don't love him anymore. I absolutely can't stand him. I hate him. Tähän kohtaan mun on pakko sanoa, että nuo vanhemmat vaikuttaa tosi mulkuilta. Niinku okei. Okay. Mä tiedän, että se stressaa, huolestuttaa ja ehkä ärsyttääkin tosi paljon, että noitten poika ei niinku tee mitään muut kuin leikki jotain supersankaria ja se ei halua edetä se elämässä mihinkään ja kaikkea tällaista. Okei, okay, mä ymmärrän. Mutta mutsi sanoi, että se ei enää rakasta sen poikaa, se vihaa sitä. Ja ton faija sanoi, että jos se ei tuntisi Brandonia tai jos Brandon ei ole se poika, niin se ei ikin haluaisi puhua sille. Ja se ei ikin olisi tekemisissä senkaan. Tavallaan ymmärrettävää joo. Jos mä näen ulkon ihmisen supersankari asu päällä, mä otan ehkä kuvan mun snappia IGC, mutta en mä mene frendaa senkaan, okei? Okay? Mun mielestä on vaan tosi kusipäistä, että vanhemmat sanoo niinku telkkarissa miljoonia ihmistä niinku kuullen, että ne vihaa sitä poikaa, ne ei rakasta sitä. Mä voin kuvitella, kuin paskalta se tuntuu. You don't reward bad behavior. Right. You just don't reward bad behavior. I actually understand that. I'm not sure Jim does. The Jim meet in... bus, she just threw you under the bus. Because, Dr. Phil, I did draw the line in the sand, like when he was 20, when he was 22. What is he doing that he doesn't understand? You don't reward bad behavior. Ihan kun Dr. Phil puhuisi jostain 6-vuotiaasta. Okei, okay, no tavallaan se puhuukin joo, mutta Dr. Phil oli vaan silleen, että muistakaa sitten vanhemmat, älkää palkitko sen huonoa käytöstä. Jos se käyttäytyy huonosti, ottakaa se lelut pois ja pistäkää se nurkkaan jäähylle. Ja jos se ei syö sen ruokaa loppuun, niin sit sille ei varmaan maistu jälkiruokakaan. Brandon varmaan vaan mököttää hakkaa jotain valomiakkaa se pää. For 17 years, he's been running around the backyard in a Batman suit. Right. Yeah. And you haven't held him accountable for that. He hasn't had a job that's lasted more than a month. I think there's something seriously wrong. I don't think it's just... That may be. If he does have a mental illness, then I want to try to figure that out. Figure out what it is, that we'll figure out what to do. So this time, not to repeat the same mistakes I have made throughout his life. Okei, mä sanon noista vikoista jutuista mitään selvää, koska Dr. Phil ja tää äijä puhuu niinku kilpaa jostain syystä. Figure that out. Figure out what it is, that we'll figure out what to do. Mutta Dr. Phil on mun mielestä oikeassa. Sekin oli tälleen näin, että okei, tää poika on juossut 17 vuotta putkeen teidän takapihalla vittu Batman asu päällä. Tai no se ei ollut Batman asu, mutta Dr. Phil sanoi noin. Ja Dr. Phil oli silleen, että ja te ette ole sanonut siitä yhtään mitään, te ette ole puuttunut siihen, niin mitä vittua te oletatte? Että se vaan lopettaa yhtäkkiä vai? Te annatte sille rahaa, että se voi ostaa leluja. Te ette sano sille siitä mitään, jos se niinku lopettaa duunis käymisen. Mitä te niinku duunaatte? To avoid a lot of the problems that I have with Brandon, I decided to make rules. Rule number one, you cannot spray paint or paint anything any sort at my house. Zero tolerance for any paint. Second rule is you cannot go in anyone's room. Mun mielestä oikeesti tosi huolestuttavaa, että sä oudut sanoa aikuiselle ihmiselle, älä sit hei spraymaalaa meidän kämpän seiniä tai mitään, okei? Okay? Niinku se ei oo kiva juttu, ja se maksaa meille muuta aika helvetisti, ja koska sulle on duuni, että sä et voi maksaa meille takas, niin se on aika paska juttu molemmin puolin. Joten hei please Brandon, älä spraymaalaa meidän seiniä. Ja sit Brandon on vaan silleen, että no fuck, millä muulla tavalla mä voisin ärsyttää teitä? Ehkä mä vaan rikon jotain,
ehkä mä potkin vähän tuoleen. Ehkä mä kusen meidän uimaltaaseen. Ehkä mä kakkaan sinne. Ihan tylsää, kun mun vanhemmat sanoo, että mä en voi spraymaalaa mun kotona. Rule number 3, do not take anyone's things. And rule number 4 is don't eat anyone else's food. Tää jätkä on ihan oikeesti niin pihalla elämästä kuin ollaan voi. Ja Dr. Phil vielä miettii, että onkohan sillä mielenterveysongelmia. Silleen musta tuntuu, että se on itsestään selvää. Eikä mä sano mitenkään niinku vittuilakseen tai pahalla tavalla. Ja niin kuin mä sanoin, osittain mä syytän sen vanhempiin siitä, että se on tommonen, mut niinku come on. Jos sun pitää sanoa aikuiselle ihmiselle, älä ota muiden tavaroita, älä spreimaalaa sisällä, älä mene muiden huoneeseen ja älä syö muiden ruokia, niin se kertoo aika paljon. There are rules that normally you wouldn't have to mention to anybody, common decency and respect. For whatever reason, he struggles to follow rules. He's broken 3 out of 4 of them. No, he's broken 4 out of 4. And you say none. You said he hasn't broken any rules, she says 4 out of 4. But he did break into our room. Why did you say no when I said, has he broken any rules? We have no proof. It was a rainy day when he broke in our room, so there's footprints on the pillowcase and on sheet. Okay, nyt ne puhuu siitä kosta eläimestä. Joo, me tiedetään, että se on murtautunut meidän huoneeseen, koska oli sateinen päivä, me nähtiin kengänjälkiä kaikkialla, ja me seurattiin niitä kengänjälkiä, ja ne vei meidän huoneeseen, ja lakanoissa oli kengänjälkiä, ja se on ihan hirveä demoni oikeesti. Sä olet jätkä muuten hyppii sen vanhempien sängyn supersankari asu päällä. Voitteko sitä niinku kuvitella? Tää jätkä niinku oikeesti hyppii sen vanhempien sängyllä. Supersankari asu päällä. Ja varmaan leikkii siellä sen leluilla. The footprints were on the sheet that were laying next to the bed. They were flip-flops. He doesn't wear flip-flops, okay. I do. Are you gonna make excuses for him? No, seriously, because no. I want to get him help. I do too. Which I want to create change. And if right. you're gonna make excuses for him, it's better off that you not be involved in it. I'm there to save my son. And I'm okay. happy to do it myself with you. Okei, okay, no sanoi tossa lopussa, että ne haluaa apua sen pojalle. Mut sit puolestavälis video mä sain vähän niinku eri kuvan. Mä sanoin, että vanhempien puheesta aluksi semmosen kuvan, että joo, ihan sama mitä meidän poika tekee. Kunhan se ei tee sitä täällä, että me ei välitetä. Mut yhtäkkiä ne on silleen, että joo, me halutaan pelastaa meidän poika. Shut the fuck up, te ootte outoja vanhempi. Tällainen video tällä kertaa ja mä en tiedä, miten mä niinku lopetan tän videon. Mitä mun pitää sanoa? Mitä te haluatte, että mä sanon tähän tilanteeseen? Mikä teitä helpottaisi? Ei mitään hätää. Kaikki hyvin, kaikki järjestyy. Laittakaa ovet lukkoon. Kattokaa jokaisen hyllyn päällä, mikä ohi te kävelette, koska tää jätkä saattaa vaan hyppää tää kimppuja, se on siinä, okei. Okay? Pistää teet jollain haarukalla selkää sateisen päivän. Ja sen jälkeen menee hyppii sun sängyllä ja leikkii sun leluilla. Niinku se vaan häpäsee sut. Mut anyways, kiitti kaikille ihan sairaasti, jotka tsekkaista videon. Ja jos sä haluat, että mä reagoin johonkin tiettyyn videoon, niin linkkaa tonne kommentteihin tai mun IG-direktiin tai mun Snappiin tai mun Twitteriin. Kiitos. Anyways, se oli Nova ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.